Nuni derbi derbi sinne YouTubeen katsoa. Tässä on MC-poika ja pelataan Melonissa. Jet Meloni ainakin PvPtä. Ja en keksinyt muuta tekemistä. Kun pelata tätä. Tää on nyt spessu ja mä näytän yhden jännän juskan teille. Eli teidän täytyy ottaa olympiaase. Ja vai ei sit vaikka muuta, mutta kunhan on tää olympia. Olympiaase. Niin tota, mä näytän täällä yhden jänskän jutun. Näette varmaan mä tuun tänne. Tää on tällainen paikka. Niin, katos mitte tähän. Sitten yritätte ampua niin paljon tolla kuin mahdollista. Ja sit pääsette tänne ja... Sitten täällä voi tällä siististi kämppiä tällainen ja... Mä löysin tän reitin vähän aikaa sitten. Ja sit täältä pääsee tällainen. Oi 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 oi. Mä olen täällä! Leikkiä. Niin, olympia kannattaa ottaa. Se on mun suositus ja... No, tässä oli MC-poika. Ja tää oli 20 tilan spessu ja IP tulee sinne kuvaukseen. Ja tässä oli MC-poika ja moi.